Ai, morjes kaikki. Taas on aika purkautua. Mistään taas tällä kertaa. Joko rupeaa ärsyttää. Jos rupeaa ärsyttää, niin voi aina vaihtaa kanavaa ja... Kanavaa, eikä tätä ole pakko seurata. Jos niin paljon ottaa pannu. Ja jos joku kuvittelee, että... Omilla tuota niin, jos sattuu olemaan vakavasti eri mieltä meikäläisen kanssa jostain asiasta niin tuota, ja kuvittelee, että omilla niin kuin letkautuksillaan niin saa meikäläisen niin kuin näkemyksiä tai muita niin kuin muutettua asioista ja siirryn mukamasta teidän puolellenne ja muuta käsityksiä jostain asiasta, niin sitä on ihan turha kuvitella. Että te jollain niinku sellaisella niin yritätte saa mua niinku teidän leiri, niin se on ihan turha kuvitella. Parempi kun pysytte omassa pestissä ja minä pysyn omassa pestissä, niin mä oon tasan tarkkaan sitä mieltä, mitä mä itse oon. Eikä tätä ole pakko seurata. Mä en niinku toisaalta oikeastaan ymmärräkään ihmisiä, että niinku, mitä niitä tätä kahtoja kuuntelee meikäläisen vuodatuksia tai edes niinku... Jaksaa niinku kommentoida. Kyllä mä ymmärrän sen, että eri näkemys niinku laittaa niinku asiallista kommenttia, mutta sitten kun kommentit on tyyli niinku semmoista alaista tasoa, että missä suositellaan niinku naisen sukupuolielimen päähän vetämistä ja ynnä muuta, niin niin. Senkin voi jo toisaalta niin tuokin voi ajatella kahdella eri tavalla. Positiivisesti tai negatiivisesti. Mä otan sen positiiviselta näkökannalta, koska se tuntuu jotenkin miellyttävämmälle. No joo, se siitä. Asiaan. Mä olin tuossa syksy aikana pistänyt tilauksen, kun mä kuulin, että tulee viimeinkin ulos. Traileri oli pyörinyt netissä aika kauan aikaa ja kyseessähän on tämä suomalaisesta black metallista tehty dokkari, joka avaa niin kuin käsityksiä ynnä muita asioita, että mitä tähän genreen ja touhuun liittyy. Ja olen katsonut tämän kerran ja mun mielestä tämä oli helvetin hyvä. Ja trailerin perusteella niin ymmärrän sen, että saattaa niinku trailerin perusteella antaa vähän niinku vääriä käsityksiä tai sellaisen kuvaa, että niinku itse olen sanonut monesti lukea, että mitähän pellejä nämäkin oikeasti on. Että voi nyy ja varsinkin niinku tämmöiset intautuneet vasemmistohipit, niin on heti rääkymässä siitä, kun heidän oma suosikkimusiikkinsa punkki haukutaan ihan lyttyyn ja muuta tämmöstä, niin niin ei oikeesti, niin ymmärsin toki itsekin trailerissa tietyn semmoisen huumoriarvon, että olihan siinä niinku hauskoja letkautuksia, mutta itse kuitenkin niin kuin suhtauduin alusta lähtien siihen trailerinkin silleen, että tässä on joku tietty juju, että ne on napattu jostain asiayhteyksistä nämä kaneetit. Kun taas huomasi sen, että moni muu ihminen, niin ne ei antanut mitään mahdollisuuttakaan semmoiselle, vaan ne lyttäisi heti, että vittu mitä pellejä ja muuta vastaavaa tämmöistä, joka on mun mielestä täysin väärä tie. Oli mistä tahansa dokkarista kysymys tai elokuvasta tai mistä vaan. Niin. Mä oon aina ollut semmosia, että juurta jaksain näijä. Että mä otan kyllä juurta jaksain selvä, ennen kuin anna minkäännäköistä tuomiota asialle. Kun taas semmosia ihmisiä tuntuu olevan aivan liikaa, jotka ei sitä tee. Vaan on niin kuin, ihan niin kuin ala-astetasolla olevia nörttejä,
piipertäjiä ynnä muita, jotka jaksaa niin kuin oikeasti. No, anyway, niin aivan loistava dokkari. Mä tykkäsin itse tosi paljon ja tuttuja häiskiä oli tässä mukana ja mä oon nähnyt totani aikaisemmin niin aika monta niinku norjanskeneen liittyvää dokkaria ja muita tämmösiä ja tottakai niin mä olin heti laitoin tilaukse, oli ihan pakko laittaa niinku, että tottakai niinku suomalainen black metallikin on mua kiinnostunut aina tosi paljon ja tykkään suomalaisista UG-bändeistä itsekin helvetisti ja kaikki nämä niinku näkemykset ja ajatukset ja mitä tässä dokkarissa tyypit tuo ilmi ja miten he ajattelee niinku asiat ja näin poispäin, niin kun mä ton läpi kahtoin, niin mä löysin jotenkin niinku niin ihteni siitä, että niinku tuli niinku, että tää on niinku justiin niinku näin, niinku mä itse on tämän homman niinku ajatellut ja mitä se niinku pitää olla ja tuota niin niinku just niinku meikäläisen se black metal maailma, miten mä se itse ajattelen ja mitä mieltä mä oon niinku kaikista systeemistä, niin se oli justiin niinku sillä lailla niinku hyvät kaneetit ja pointit siinä ja niinku näin ja no sitten mä totta kai niin satuin Facebookissa sitten laittamaan tuota kuvaan siitä ja kirjoitin, että joo, että perkele, että tärkeä dokkari ja olen ylpeä, että omistan sen sun muuta vastaavaa. Ja oli joku toinen sitten kaveri, niin se oli kans tuottani ottanut se itsellensä ja että joo, että täällä tämmöstä tänään ja kävi sitten kommentoimisen kirjoittamista, että joo, että asiallinen dokkari, että aivan eri mitä traileri antaa ymmärtäjää, niin siitähän se paskamyrsky sitten niinku alkoi. Niin tulee pari kaveria sitten siinä soppaan mukaan ja mä olin aikaisempien kommenttien perusteella, mitä ne oli niinku Facebookissa ja muualla niinku ottanut, saanut semmoisen kuvaa äiskistä, että no, että tuota heti semmonen niinku lyttäys ja niinku todella niinku semmoiset vihervasemmistolaiset näkemykset, joka helvetti asiaa ja niinku tämmönen, että sitten kaikki niinku tämmönen, mitä punkkiin liittyy ja niinku johonkin G.G. Allen ja muuta ja hänen paskomisensa, niin se on heidän mielestään niinku vakavasti otettavaa touhua, että sillä ei saa nauraa, jos G.G. Allin paskoo tai jotain muuta vastaavaa, niin tämmösiä tyyppejä, niin mä joudun antaa oikeesti potkut perselle, että mun ei tarvi enää lukea oikeesti tommosta niinku paskaa oikeesti, että menkää niinku hippeilee muualle. Tää ei mun tarvi tommosta lukea. Ja ylipäätään se mun suuttumuksen ja raivostumisen aiheutti muutenkin kyllä siinä, että siinä kohtaa, jos meikeläiselle niinku tärkeimpiä asioita elämässä, niinku black metal musiikki ja se juttu, niin kun, joka on, mä myönnän, että se on mulle arkapaikka, koska se on tärkeä juttu. Sen takia se siitä tekeekin aran paikan. Niin ruvetaan niin kun lyttäämään niin kun meikäläisen niin kun sitä tyyliä ja muuta vastaavaa niin kun näin, niin sitä mä en siellä. Silloin mä niin kun taka-aloille, että jos perkele se tärkeä ja niin kun ainut juttu mun elämässä, niin tullaan niin kun lyttäämään ja sanotaan, että haukutaan pelleeksi tyyppejä ja muuta vastaan, vaikka tyypit on itse täysiä pellejä saatana, jotka siellä kommentoi, niin en voi oikeasti niinku käsittää, että ei tyyliin niinku vastakommentteja, että joo, että ainoa puoli niinku humoristisesti, mutta niinku joku heitti puolen humoristisesti, että ainoa vakava asia black metallissa niin kuin otettavissa on se, kun Korkorotin kaalisia malee viiniä ja lausuu seitan. No, mun mielestä menee jo niin alatyyliseksi, niin kuin, että okei, mä ymmärrän silloin aikoina, kun tuli sen huumor, että sen voi nähdä niin kuin huumorillakin sen. Mä ymmärrän sen, mutta niin kuin, se, että siitä tehdään niin kuin
että se on aina sitten, että se on pelkkää niinku huumoria tai pelleilykerhoa. Samaten niinku näin joku immortaali niinku Plushyrk musiikkivideot ja muuta vastaava, niin se, että tuota, että joku tyypit, että se on niinku täyttä pelleilyä ja teatteria saatana niinku koko homma, että ei tota voi ottaa millään tasolla vakavasti, niin semmosille tyypeille mä sanon, että terve vaan, ei tarvi mun tontille tulla. Mulla ei ole mitään yhteistä semmosiin tyyppiin kanssa. Että tuota... Siinä niinku rikottiin, koska mulla... Siinä niinku rikottiin tavallaan niinku se... Meikeläisen niinku... juttu, että joo, että se on aivan sama ollut, kun olisi niinku, mä otin sen niinku henkilökohtaisesti, että sama niinku mulle niinku naurettaisi, että jos minä alkaisin, mä en ole päässyt itse siihen pisteeseen, mutta mä kuvittelin itse, että jos mä olisin itse samassa tilanteessa ja mä itse puhuisin medialle ja jostain tuommoista, niin samalla laillahan mutkin voitaisiin leimata pelliksi. Niin mä lähdin ajattelin sitä tätä kautta, niin mun puolesta niinku tommoset äijät, niin vetäkää se naisen sukupuoli niin päähän ne vaan. Ja tuota niin, menkää halailemaan vaan toisiaan ihan mihinkä haluatte. Mutta niinku, minun niinku oma rakasta siistiä juttua, mistä mä dikkaan ja haluan elää sitä kautta omien illuusioideni kanssa siitä, että, tuota, että on olemassa maa, jossa on ikijäätä ja ikikylmää ja tuota, niin on olemassa kavereita, jotka on niin kuin vakavasti black metal toiminnan kanssa. Niin. Niin, totta kai usko siihen, että on vakavasti siinä olla ja muuta vasta on näin. Mutta sitten on nämä saatanan pellet, niin kuin, jotka niin kuin, että joo, että naurettavaa pelleä. Ei tuota voi ottaa vakavasta, niin ne ei oikeesti vittu tiedä siitä yhtään mitään. Sen mä oon huomannut, niin kun on paljon parempi siirtyä saatana kuuntelemaan sitä vihervasemmista musiikkia sitten. Mutta älkää tulko meidän tontille hyppimään. Oikeesti. Tuunko mä teidän tontille nauramaan teidän saatana artisteille? Eikä saata joskus nauraa, mutta en mä niin kun julkisesti ja muuta, niin lähden niin kun kommentoimaan, että voi vittu, naurettava pelle, sitä sun tätä. Pitäkää omat juttunne. No, pointti oli se, että mä hermostun siitä, jos niinku meikäläisiin arkoihin paikkoihin niinku käydään. En pidä semmoista tyypistä, että joka niinku vetää kaikki asiat, aina pitää vetää lekkeriksi ja kaikki niinku huumorille ja muuta vasta. Ei, että se elämässä muuten olisi mitään niinku vakavasti otettavaa asiaa. Niinku. Ei mua kiinnosta elää semmoisessa maailmassa, että kaikille saatana saa nauraa. Jotain pitää ottaa vakavastikin. Joku on vakavajakin asioita. Sen takia en kuuntelekaan black metal musiikkia, kun ainoastaan tiettyjen ihmisten seurassa, jotka sitä oikeasti ymmärtää jotain. Ei mulla muut. Palataan uusiin aiheihin viikolla jälleen. Se on moro. Hei, seitan!